Ässien hyökkäjä numero 24, Luukas Koski, Vartavekeen haastateltavana. Tervehdys, Luukas. Moro, moro. Mitä äijä? No ihan hyvä, jos kuuluu. Ollaan Myllypurossa, päivä kolmonen lähtee liikkeelle. Teillä tässä ottelu, IFK vastassa. Mitkä mietteet ennen ottelua? No, yritetään voittaa se peli, että saadaan vikapeli voitettua. Se on niin tavoite. Onko vähän semmoista revanssimeininkiä? Joo. Joo. Miten kaiken kaikkiaan, Luukas, kuvailee tätä turnausta? Miten on mennyt? No, ihan, no ei niin hyvin mitä voisi mennä, mutta kova tasoinen on ollut turnaus kyllä. Kova tasoinen on turnaus ollut. Joo. Sä oot tosiaan S-hyökkääjä. Pelaat paljon myös tuolla U16 joukkueessa. Nyt oot käymässä sitten tässä U15 sen mukana. Miten eroaa peli näiden kahden ikäluokan välillä? No, on siellä paljon selkeämpää peliä. Niin kuin, täällä on vähän sekalempaa. Onko helpompaa jopa pelata siellä vanhemmissa? Kyllä ehkä on siellä. Okei. Teitä on aika lailla yksi kentällinen, ei koki pelaajia siellä U16. Juusela ja Jullemaa. Juusela, Jullemaa, Koski, Boelius ja Jussila. Eli koko kentällinen. Pelaatteko te sillä kentällisellä myös siellä U16? Juu. Okei, eli siinä on tuttuja kavereita. Oh. Minkälaista on siinä hyökätä tämän Jullemaan ja sitten Juuselan kanssa? No on siinä hyvä kiekkoa antaa, niin kyllä takaisin saa. Kyllä, ja Jussila antaa ja Boelius hyviä avauksia omista. Juu. Silloin jos Jussila malttaa syöttää, kun aika paljonhan tykkää kiekkoa tuoda ylös. Tykkää tuoda, juu. Joo, mutta se on hienoa, kun taitoa löytyy, niin antaa tulla vaan. Juu. Joo. Minkälainen on Luukaksen jääkiekkoilija ura tähän mennessä ollut? No, 6-vuotiaana aloitin käymään toi Pori SC Paatalon liigaa ja siitä ollaan sitten jatkettu tähän saakka. Okei, eli aina ollaan Pori SC:ssä ollut? Juu. Patasydä on rinnassa. Onko se näin, että siellä sykkii patasydä? Sykkii iso. Iso patasydä? Kyllä. Aivan. Se on mahtavaa kuulla, että löytyy tuommoista. Niin kuin Vartavekeenkin tietyllä tapaa niin kaikkia joukkueita kannattaa ympäri Suomen niemeen. Ja Vartavekeenkin sydämessä jonkun verran pataa löytyy. No niin, se on hyvä. Joo, mahtava kuulla, että sä oot tuommoinen ässä. Voisiko puhua jo semmoisesta niin kuin ässien ruumiillistumasta? No ehkä. Onko haaveina joskus pelata ässissä liikaakin? On totta kai. Okei. Eli tavoitteet on korkealla? Juu. Minkälainen sulla on, minkälainen pelaaja olet, Luukas Koski? Miten kuvailisit itse? No ehkä sellainen taito enemmän. Taito enemmän. Eli onko vähän pää tai niin kuin valmentajan näköinen, eli Kivenmäen näköinen pelaaja? Juu. Ei mikään iso itse en ole, niin sitä taitoa ehkä vähän enemmän. Ja luistelu. Se on hyvä. Luistelu ja taito on sulla hyvä? Juu. Okei. Onko tullut tehoja tässä turnauksessa? On ihan hyvin tullut. Laskeko yleensä, että paljonko tulee maalia ja syöttejä? En mä laske. Joskus siellä tulee kaverit sanottu, niin sit mä en kato. Okei. Kumpi sulle on mielekkäämpää, maalin tekeminen vai syöttäminen? No, maali on hieno, mutta jos tyhjiä säätettyy, niin kyllä se on kans ihan kiva. Niin se on kiva kans, että jos pääsee, niin pääsee syöttämään jollekin, että joku pääsee maali iskeen. Juu. Aivan. Onko sulla jotakin idolia, suosikki jääkiekkoilija? No, Roope Hintz varmaan. Roope Hintz? Juu. Taitaa olla ensimmäinen, joka heittää Roope Hintzin Vartavekeen haastattelussa. Pistetään sille kopot. Man. Se on taitava pelaaja, Hintz. Juu. Onko sulla sitten Dallas sun suosikki NHL-joukkue? Joo. Okei. Okay. Se, tuleeko seurattua ihan liveenäkin pelejä? No, jos vaan viikonloppuisin pystyy katsoa, mutta ei nyt niin paljon. Highlightit kyllä tulee kaikki katsottua. Okei. Okay. Miten nyt tästä, Luukas, sitten viimeiseen otteluun IFK:ta vastaan? Eilen oli teillä peli keskenäinen. Johitte sitä jo 3-0, johitte 4-1. Sitten IFK tuli tasoihin lopussa. Niin se oli kuulemma, IFK-selostajakin sanoi Kähkönen Vartavekeelle pelin jälkeen, että se oli täysin ässien peli, mutta IFK teki maalit. Miten itse, minkälaista muistat siitä pelistä? No, alku johdettiin ihan hyvin peli ja sitten vähän päästettiin löysää ja Hiihki tuli ja teki maalit paikoista. Miten tänään kaatuu IFK? No. Kyllä pitäisi kaatua. Kyllä on sellainen lämpö otettu. Okei, olisiko voitolla mukavampi lähteä sitten kohti? On. Joko raketit on ostettu? En tiedä, onko kotona ostettu. Olisiko tavoitteena tai haaveena päästä illalla vähän paukuttelemaan raketteja? No kyllä, niitä voisi. Joo. Minkälainen tämä vuosi 2021 on ollut Luukas Koskelle? Mikä jää päällimmäisenä mieleen? No, varmaan toi, kun siellä U16 pääsi. Siellä on ollut ihan mukava olla. Joo, Vartavekeenkin on selostellut U16 pelejä, missä olet ollut pelaamassa. Ja kyllä nimi on jäänyt ja numero 24 on jäänyt Vartavekeelläkin mieleen, että hyvin olet pelannut. Juu. Joo. Tähän loppuun vielä, niin saat laittaa jollekin terveisiä, kelle Luukas Koski laittaa. No laitetaan kotiin ja sitten laitetaan sinne U16, niin Miikalle, Arturille, Arturille ja Joonalle.
Okei, siinä lähtee terveiset perille. Kiitos oikein paljon Lukas Koski haastattelusta. Partaveke toivottaa sulle tsemppiä ja koko teidän joukkueelle vielä tuon viimeiseen peliin. Ja Lukas sulle ja totta kai koko joukkueelle teille Ässille, niin erittäin hyvää uutta vuotta. Joo, kiitos. Kiitos, kopot loppu. Mahtavaa. Moro. Moi.